Kannettava hammashoitoyksikkö mahdollistaa koululaisten hammastarkastukset koulupäivän aikana. Tarkastukset alkoivat Ylikiimingin koululta, jossa tarkastettiin kolmosluokkalaisten hampaat. Miten suuhygienistin työ eroaa sitten kannettavassa yksikössä työskennellessä verrattuna hammashoitolaan? No käytännössähän se itse työnkuva ei sinällään muutu, että ainoastaan vaan se toimipiste on sitten vähän erilainen, että se tuo sitten sen monipuolisuuden ja sen erilaisuuden siihen meidän omaan työhön. Että jos me mennään vaikka vanhustenkin hoitolaan, niin siellä taas sitten on vähän erilaiset ne työpisteet, että mennään vaan sen liikuteltavan hoitoyksikön kanssa sinne. Tai täällä koulussa esimerkiksi ollaan terveydenhoitaja huoneessa nyt tekemässä näitä tarkastuksia. No kerropa näistä tarkastuksista, mitä olette täällä Ylikiimingin koulussa tehnyt. Eli jokaiselle lapselle ollaan kolmosluokkalaiselle tehty se suun terveydenhoidon tarpeen arviointi. Katsotaan, mikä se kokonaistilanne on, miten kotihoito onnistuu, onko mahdollisesti reikiä tai hammaskiveä. Ja sitten jos on vaikka reikiä, niin annetaan kotiin lappu, että ohjeistetaan vanhempia varaamaan aika hammaslääkärille. Ja jos on vaikka vähän hammaskiveä tai plakkia hammaspinnoilla, niin me puhistetaan ne kyllä tässä, mutta sitten taas korjausta vaativat reijät ja nämä, niin sitten menee hammaslääkärille sinne hammashoitolaan. Jatkossa olisi tarkoitus, että nuo ykkösluokkalaiset esimerkiksi tulisi hammaslääkäri tänne hammashoitajaparin kanssa tarkastamaan. Ja sitten se myös olisi tarkoitus, että lähdetään noihin muihinkin lähikuntiin, eli Yli-Iihin ja jossakin vaiheessa vaikka Haukiputtaallekin. Miten lapset sinusta on suhtautunut tämmöiseen kannettavaan yksikköön? No lapset on ollut kyllä tosi mielissä ja innossaan, että tosi kivasti on mennyt lasten kanssa täällä, että kaikki on kyllä ollut reippaasti mukana tässä jutussa ja ovat tulleet ihan mielellään tänne meille tarkastukseen. Miten tarkastus meni? Jäi. Oliko sä muistanut pestää hampaat hyvin? No joskus oli unohtanut. Mitäs tarkastuksessa? Löytyikö reikiä vai oliko kaikki kunnossa? No silloin... No kyllä mulla yksi, koska se on jo todettu aikaisemmin ja mulla on huomenna aika. Miltä tuntui käydä tarkastuksessa tällä koululla verrattuna hammashoitolaan? No mun mielestä tämä oli vähän kivempaa, kun sille ei ole niin tantutumpi paikka. Jännittääkö sua mennä sinne hammashoitolaan huomenna kenties vähän enemmän? No se saattaa olla ehkä vähän, jos kun mä joudun lähten koulusta, niin se on tylsempää. Koska koulussa on kivempää. Tarkastukset jatkuvat ensi syksynä ykkös- ja vitosluokkalaisten osalta.